Moi! Monet suomen kielessä käytetyistä sanonnoista tulee muualta maailmasta ja täsmälleen sama käännös löytyy esimerkiksi englannin tai ranskan kielestä. On kuitenkin paljon sellaisia ilmaisuja, joille ei ole kirjaimellista käännöstä ja joita voi olla tosi vaikea ulkomaalaisena ymmärtää. Tässä videossa mä selitän teille 3 erilaista sanontaa niin, että tiedätte millaisessa tilanteessa niitä voi käyttää ja voitte sitten loistaa Suomen kurssilla tai hämmästyttää teidän suomalaisia kavereita. Ensimmäisenä olla ulapalla. Se tarkoittaa sitä, kun joku ei yhtään ymmärrä jotain, joku asia menee aivan yli ymmärryksen. Sana ulappa liittyy merenkulkuun ja mä katoin netistä sen oikean merkityksen. Ja ulappa tarkoittaa siis sitä, kun merellä tai järvellä paljaalla silmällä ei voi erottaa, missä taivas ja vesi kohtaa horisontissa. Mä itse käsitän tämän sanonnan sillä tavalla, että joku on seilaamassa jossain ihan kaukana siitä ymmärrettävästä asiasta. Esimerkiksi mä olin ihan ulapalla koko kokouksen ajan. Mä en yhtään tiennyt, mistä siellä puhuttiin. Tää toinen sanonta on tosi tärkeä. Se on olla pelti kiinni. Olla ihan kaatokännissä. Rehellisesti sanottuna mä en tiedä, miten tää liittyy humalaan, enkä mä löytänyt tälle selitystä. Mutta jos sä oot joskus ollut pelti kiinni, niin sä et todennäköisesti muista siitä muuta kuin seuraavan päivän krapulan. Tää viimeinen sanonta liittyy viime viikon muumiaiheeseen, eli ei ole kaikki muumit laaksossa. Se tarkoittaa sitä, että joku on tyhmä, vähän yksinkertainen, ei kaikkein fiksuin ihminen ja ehkä jollain tapaa myös omituinen. Mä juttelin naapurin Pertin kanssa tänä aamuna ja sillä ei kyllä ole ihan kaikki muumit laaksossa. Tässä oli nyt 3 ilmaisua. Kertokaa mulle, jos on jotain, mitä haluatte, että mä selitän teille. Ja käykää katsomassa video, jonka mä linkkaan tohon alas. Siinä esitellään suomalaisia sanoja, joille ei ole englanninkielistä käännöstä. Se on tosi mielenkiintoinen. Ei muuta tällä kertaa. Moikka!